Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Mitä ihmettä? Joo, mä oon saamassa uuden jääkaapin. Täällä nyt näyttää tältä. Niin kuin näkyy, niin nyt kun otettiin toi vanha kaappi ja tästä purettiin sitten niin tässä oli semmoinen yksi kaappi ja sitten oli toi pienempi jääkaappi tässä, niin sieltä nyt ilmestyi täällä on niin kuin tämä ihan betonilattia ja siinä on ilmeisesti ollut jonkunnäköinen vesivahinko joskus. Se ei ole koste, se on vaan väriltään tommonen, mutta mä imuroin sen ja tommoseksi se kuitenkin nyt sitten jäi. Mutta joo, siihen tulee uusi kaappi. Ja tosiaan mulla on ollut, niin kauan kun mä täällä on asunut, niin on ollut tämä hooveri tässä näin, mutta sillä alkaa tulee tunnit täyteen ja kun ei siinä oikein tahon mahtuu mitään ja niin päin pois, niin mä nyt sitten saan päivitettyä uuden taloyhtiö. Suostuu sen sitten siihen mulle uusimaan ja se on tilattu ja ihan kohta sen pitäisi tulla. Tässä kävi siis ukkelit purkamassa tämän kaappihärdellin tästä näin ja sitten mä vähän putsasin kun täällä on nyt aika paljon kaikkea likaa ollut, niin putsasin sen mitä nyt tosta rätillä sain nopeasti pois. Kyllähän tässä nyt näitä jälkiä on, mutta ei näitä kukaan näe. Kun tähän se isompi kaappi sit jossain vaiheessa tulee. Mut joo, noin mä meinaan säilyttää kyllä itselläni. Näihin saa sit työkaluja, ruuveja sun muuta, niin ei kannata näitä, kun vaihtaa jääkaappia, niin ei kannata näitä mukaan laittaa, jos epäilee, että se vanha kaappi on rikki, niin kuin mulla on. Mähän mietin, että jos mä jätän tän olohuoneeseen, mä tekisin niilot, eli mulla olisi sitten kans semmonen kylmä kaappi siinä, mutta kun mä en oikein noita kylmiä juomia juo ja muutenkin, niin se on vähän turhan metelöivä. Tässä on just sekin ongelma ollut, että on metelöinyt ihan liikaa, mutta tää on ollut vähän sähköinen. Mutta aika puhdas tää on kuitenkin. En sit tiedä, että miksi tää alkaa olla semmoinen epäluotettava. Ettei se oikein taho toimii enää omalla laillaan. No olisahan sen voinut ehkä katsoa vähän, että olisi näitä uusinut siihen ja näin poispäin. Mutta kyllä mä mielelläni otan sen isomman kaapin. Tää on aika pieni kuitenkin. Noita lasihyllyjä mä en säilytä, niillä ei ole kyllä käyttöä. Tuolta voisi kyllä ruuvata tuon valon pois. Pääseeköhän sinne helposti, jos sen ruuvaisi vielä veksi. Niin tää on kuitenkin 2000-luvun puolelta, tää on varmaan 2007, 2008 tää on tää jääkaappi. Ei tää sinällään vanha ole. Tää on tosiaan vaan vähän turhan pieni. Mä kuitenkin maksan vuokraa sen ison kaapin verran, kun tää on kaksi jo. Niin. Ehkä tää on ihan hyvä päivittää. Mut missä mä rupeen pitää tyhjiä pulloja, kun oli ennen tossa? Joudunko mä nyt sitten tämän ottaa siihen käyttöön, mut tänne ei juuri oikein mahu mitään. On siellä nyt vähän roinaa, siellä on vanha kahvinkeitiä sillä. Mut en mä tietenkin mahtuu, mut joo, en mä oikein tiedä. Vai pitäisikö rupea laittaa suoraan sitten pussiin niitä vaan ja pitää jossain tuossa nurkalla semmonen. En tiedä. Mutta joo, kohta tulee kaappi ja kuvataan sitten lisää, että minkälaisen kaapin ne mulle on sitten jostain keksineet. Hei, no niin, nyt on kaappi saapunut, mutta meinaan, täällä on tämmönen. Se on siinä, kaappi on nyt tullut. Siinä on pakastin ja jääkaappiosat ja pömpelöinnit löytyy tuolta. Mutta joo, se ei ole täällä. Ei sen takia, etteikö se tuonne mahtuisi. Vaan sen takia, koska tätä on kuljetettu sivuasennossa. Ja sitten sanottiin, että tätä ei saa laittaa virtoihin noin 2 tuntia. Koska sellainen esteet jotenkin sitten kerääntyneet väärään paikkaan, niin se odotetaan, että kun se on tuossa 2 tuntia joulun seisalteen, niin sitten ne nesteet valuu tuonne oikeisiin putkiin ja niin päin pois. Ja tätä ei voinut tosiaan laittaa sähköihin nyt ja laittaa se tonne, koska tuo on tuolla. Tuo sähköpistoke, niin se olisi ollut vähän hölmöä tunkea se sinne nyt alkuun. Niin mä sanon, että jättävät tähän näin, että kyllä mä sen saan sitten järjestettyä itse tuohon noin sen 2 tunnin kuluttua. Mutta joo, mennään
tutkimaan, mikä tämä laite on. Tämä on Samsungin laatutuote. Joo. Ja nyt mulla on täällä nämä ovet ollut auki, koska siinä on sitä uuden hajua, niin mä haluan ne pois. Sen uuden hajun haluan pois täältä. Joo. Pistetään sinne nyt auki ne ovet. Noin. Niin siinä on. All around cooling. Mikäs malli tämä tarkalleen ottaen nyt sitten on? Kyllä tässä ohjekirjassa sanota. Kyllä, se olisi tommonen. Jokainen, jota kiinnostaa, niin voi sen itse siitä katsoa. Joo, tuossa on varmaan jotain lisätietoa enemmänkin. Sitten sitä modeli on itse asiassa tuossa näkyvillä. Joo, en tiedä onko tässä mitään älyominaisuuksia, että saako tätä puhelimea, onko tässä LAN-verkkoyhteyttä olemassa, mutta ei sillä nyt niin väliä. Tältä tämä näyttää alaraut cooling, eli tämän ei pitäisi uurtua juurikaan, ja sitten tämä käyttäisi ikään kuin vähemmän sähköä, ja se pitää paremmin niin kuin viilennystä tuolla takana. Siinä on tällainen niin kuin levy. Joo. Lenivalo, mikä on ihan uutta mulle. Sinne ilmeisesti saisi muuten kamerankin kiinni, että on samanlainen järjestelmä kuin niissä älyvehkeissä, mutta sitä ei kai tässä ole sitä ominaisuutta kuitenkaan. Sitten sitä hallitaan tällaisesta kosketusnäyttöpaneelista. Siitä on sitten lämmöt tulee jääkaappiin ja pakastimeen. Ja nämä ovet on mukavat, nämä on tällaiset niin kuin pyörien päällä, niin tosi mukavasti liikkuu. Joo. Nämä on itse asiassa aika tilavia. Kyllä mä veikkaan, että sinne saadaan se joulukinkki mahtumaan. Ja sitten on tämä, mihin sit laittaa vihannekset sun muut, niin vaikuttaa oikein laajalta laatikolta. Näitä on kolme ovessa. En tiedä, voisiko niitä ollut ehkä, olisi ehkä voinut olla enemmänkin, mutta sitten kun miettii sitä, niin tää vie niin paljon tilaa tässä, että oveen ei voinut laittaa tuohon ihan alimmalle tasolle sitten tämmöstä ovihyllyä. Et siinä mä en tavallaan nyt hyödy mitään, että nämä saman verran tulee kuin siinä mun pienemmässä kaapissa. Tää nyt ei hirveästi isompi myöskään ole sitä ajatellen. On tää nyt tietenkin, että jos mä nyt laitan vaikka nämä vähän alemmaksi, mä voin saada jopa maitotölkin tonne pystyyn. Ja se olisi aika hyvä, että jos semmoisen saisi, mutta täytyy katsoa, että missä järjestyksessä mä nämä laitan. Itse asiassa voinko mä näitä laittaa. Ei näitä taida voida kyllä laajentaa enää. Tai siis vaihtaa näiden paikkoja, joo. No, okei. No mä en saa maitoja vielä ilmeisesti pystyyn kuitenkaan. Ei tuossa taida ihan niin paljon tilaa olla. Joo. No ei kai sillä väliä. Kai ne tässäkin säilyy niin kuin ennenkin. Sitten energialuokka. En ole hirveän iloinen kyllä siitä, että on äppää, että nouseeko sähkölasku vai laskeeko. Kyllä se taitaa vähän nousta siitä johtuen, että tässä on tämä pakastimekin sitten hurisemassa ja sitä ilmeisesti ei voi kytkeä poiskaan silloin, kun sitä ei tarvitse. Mutta desibeliä tulee 35 desibeliä. Tämä on aika metelöivä, mutta sitten taas kun ajatellaan all around cooling -ideaa, niin kun sen pitäisi olla ikään kuin silleen tavalla, että se pitää sen kylmän tuolla paljon herkemmin kuin perinteinen jääkaappi, niin sen ei pitäisi käydä sitten niin usein myöskään. Et siinä on sitten sekin, että sitten kun se käy, niin se pitää vähän meteliä, mutta se ei käy niin usein. Joo. Ja sitten pitäisi olla, että tässä ei tulisi frostia ollenkaan, eli jäätä, tämä jäätyisi sinänsä, että ei tule sitä lunta sinne tai jäätä. Joo. No, tässä nyt menee jonkun aikaa, kun mä saan sen paikalleen ja sit mietitään, miten mä rupeen tätä sitten laittelemaan. Se on jotain pölyä. Joo, tässä on vähän tällaista niinku uuden elektroniikan hajua, niin siksi mä jätän tän nyt tähän avonaiseksi vähän aikaa. Joo. Eiköhän tää nyt ihan hyvä ole sit kuitenkin. Ja nättihän tää on, että tää on tämmönen valkoinen
tasainen. Tässä ei ole niinku erikseen mitään tota noin niin oven ripaa. Se on täällä alla. Niin tota sitä sitten. Niin pysyy puhtaanakin, ettei tule niitä sormenjälkiä. Ainakaan muualle kuin tähän, ja se on helppo pyyhkiä siitä sitten pois. Tosin mun on kyllä vaikea tottua tähän. Kyllä mä varmaan täältä sen avaamista ei saisi ikinä avata. Joo. Mutta no, katsoo nyt. Tässähän sitten taas tää ripa, niin se on täällä kanssa. Tältä se nyt sitten näyttää. Ja on se korkea. On se korkea. Kyllä. Siinä on jotain jälkeä kanssa. Mitä? Ei. No ei, kyllä tää on hyvä. Onks tää muuten koko pitkä? On koko pitkä tämä täällä, joo. Kyllä. Hyvä homma. Tämmönen vehe mulle nyt sitten tuli ja näillä sitten seuraavat 8 vuotta ainakin. Joo. Sehän olisi hyvä, että jos tuon pakkasen pystyisi sulkemaan erikseen pois, mutta mä en usko sitä, että mä veikkaan sitä, että se kylmä tuonne jääkaappiinkin tulee nimenomaan tosta sitten, että niinku, sit se niinku menee tota putkistoa pitkin tuolla noin ja tota noin niin. Ja kun se on pakkasessa jäätyneenä koko ajan, niin se tosiaan käy vähän, että jos se ei pakkasella hirveästi käy, niin se viileys tulee tuolta sitten ja joo. Katsoo nyt sitä sitten, että mikä tää on tää vehje sitten käytännössä, että joo. Kaappitilaa, en mä tiedä saiks mä yhtään enemmän kaappitilaa. No kyllä mä nyt sinänsä sanon, että tää on isompi. Että tännehän nyt sit menee niinku paljon roinaa. Ja tässä on ikään kuin yksi kerros enemmän. Mulla aikaisemmin oli. Ja sitten on tietenkin pakastin. Ja nyt mä voin sitä pakkasta sitten hankkia tännekin. Et ei tarvitse sitä kauppaa pitää enää pakastin lokerona, että sieltä tarvitsisi lähteä hakemaan. Kesällähän se on vähän ilkeä hakea niitä pakkasia. Nyt kun alkaa talvi tulla, niin se ei nyt ei ole niin ongelmallinen juttu pitää niitä siellä koko kaupassa. Mutta kesäisin se on sitten, että kun on 25 astetta lämpötilaa, niin se pitäisi aika vikkelästi pystyä tuomaan pakkaset kotiin, mutta sitten saa tänne näin. Joo. Kyllä. Niin. Näissä sukevennystä. Joo. No ei kai siinä. Nessu rupeaa syömään ohjekirjaa ja mä lähden tästä töihin. Itse asiassa mä käyn kyllä ensiksi kahvilla tuolla äidillä ja sitten mä lähden töihin. Täältä. Tähän. No niin, siinä se nyt sit olis asennettuna oikealle paikalleen. Se jää vähän tolleen kallelleen. Siellä on noin jalat, mutta tota noin, mä en jaksanut vääntää niitä enää niinku ruuvata niitä kunnolla, että se olis niinku. Mut se, siellä on takanakin vielä jalkoja, mitä vois käännellä, mut tää ei nyt haittaa. Tää ei haittaa tätä käyttöä, että tota noin, niin se on nyt se. Tää nyt on vanha tämmönen, tämä mihin tää nyt tungettiin, niin, mutta katsotaan nyt miltä tää nyt sit näyttää. Wow. Kyllä on kirkas, täytyy sanoa. Voidaanko me korjata tätä jotenkin? No niin. Nyt on sitten korjattu vähän tota valosuutta tossa noin, mut tämmönen tää nyt on. Tässä on tää paneeli, siitä näkyy, että tota noin, niin mulla on jääkaappi 6 asteessa ja sit mä laitoin ton pakastimen 20, mut se on nyt 19, kun tää on auki. Nää oli tota noin, niin toi Karjo oli laittanut ne vähän isommaksi, kun se kävi tän asentaa, kun mä olin töissä, mut nyt että siis tähän paikalleen, mutta tota noin, niin nyt nää on varmaan vähän paremmassa, että jatkuvasti tota noin, niin se syö sitä virtaa. Sitä pitää nyt miettiä näinä aikoina. Joo. Täällä on vihannesosasto. Täällä on ihan hyvin kaikki. Ja sitten tää tekee tosiaan tätä näin. Tää tekee tämmöstä peruutusääntä, kun tää on auki liikaa.
Mutta se, että kun mä mietin, että saako tänne maitoja, niin katsokaa, täällä on tällainen viritys, että täällä saa pystyy tämän keskimmäisen tason, niin tänne voi laittaa maitoja tai vaikka viinipulloja, mitä nyt ikinä keksii. Ja tämä menee vielä tästä alaskin sitten, että me saadaan myös se tähän eteen sitten. Katsotaan nyt, joo, niin tämä menee alas tänne näin, niin meille jää tähän näin sitten tilaa. Esimerkiksi justiin silloin, kun näitä varoita täyttelee. Tämä on oikein kätevä. Näin. Joo.